Työkseni teen kylmäkonttien eli riifereiden huoltoa, korjausta ja välillä valvontaa. Opiskelemaan lähdin, koska tarvitsen ammattipätevyyden kylmäaineen käsittelyyn. Satamassa sääolot on hyvin vaihtelevia. Joko on liian kylmä tai liian kuuma. Aina tuulee. Ja aina tuulee. Kaikki täällä on varmaan, ketkä ulkona on paleltunut joskus. Moi, kerkeetkö sieltä kärjestä hakee käsipäätteen? Pate vaikka antaa sen, tuoda tänne hallille, kun Pate oli just syövä. Hei, katsotaan, moi. Joo, moi. Tää on tämmönen käsipäätä, millä voi riifereistä ottaa tietoja ja päivittää ja ohjelmoida. Mä haen täältä noin lämpötilaraportit. Asiakkaat kyselee, että lasti on ollut asetetussa lämpötilassa koko matkaa. Ja aika paljon joutuu lähettää asiakkaille raportteja ja lämpötilatietoja ja kertoo korjausarvioita ja niin edelleen, että päivätyöstä kuluu pari tuntia tietokoneen kierrossa. Tuomaksen osaaminen on tärkeää, että me saadaan kokonaisvaltaisesti palveltua meidän asiakkaita. Kylmäkontit on iso kasvava osa asiakkaiden kalustoa ja täten siihen huutoon pitää pystyä vastata omalla henkilöstöllä eikä ulkopuolisella henkilöstöllä. No, koulutuksesta on saanut just perustiedot kylmätekniikasta ja sähköstä ja kylmäaineen lainsäädännöstä. Ja tähän haluan tulla paremmaksi niin kuin kylmäkoneteknikoksi.